Joo. Minä on viisasta juoma, nyt on aika ottaa kuoma. Kaikki tykkää rappio levistä, kun saa katsoa kuka ottaa kiinni. Kenenkin liiveistä saattaa olla huomenna kipeä, mutta tehdään tää TikTok-live. Luoja anna tän olla viimeinen kerta, ettei enempää kukaan vuodata kenenkään verta. Mut ja Jeesuskin veden viidiksi, tuhkasta nousta ku Feliksi. Liisän automallia tästä vaan käytän luojan suomaa päätä. Kaikki tykkää rappio livistä, kun saa katsoa kuka ottaa kiinni kenenkin liiveistä. Alemmas kun ei voi enää vajoa, älä siis ikinä viinaa tajoo. Tuosta varmasti jotain hajoo ja ylilaudalle siitä jo joku kohta lako. Onko nykykulttuuria se, että otetaan kissaa, kenellä ne menee huonoiten, sitä voidaan arpoa, etten teet on meidät. Minä on viisasta juoma, nyt on aika ottaa kuoma. Kaikki tykkää rappio-liivistä, kun saa katsoa kuka ottaa kiinni kenenkin liivestä. Tää saattaa olla kiinni kenenkin liivestä. Tää saattaa olla huomenna kipeä, mutta tehdään tää TikTok-live. TikTok-live.